Tässä vähän siivoilee. Eihän se nyt ihan noin tainnut mennä. Tulit sä kekkereille? Tulin. Mut mitäs sä teet täällä Essu? Mitä helvetti? Miksi et sä itse lähde? Siivoilee. Me saatiin muuten Sepon kanssa sovittua kaikki erimielisyydet. Poliisille. Ei jos ollutkaan. No sehän on hyvä. Voitte Sepon kanssa sitten yhdessä päivitellä, että minkälaisia ongelmia mä oon sulle aiheuttanut. Sopii yrittää. Sitähän minäkin. Mä yritin sun kanssa kaikkeni. Tappomerkki. Ja ihan oikeasti sä kelpasit mulle ilman mitään sviittejä tai timantteja. Eihän se nyt ihan noin tainnut mennä. Missä? Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Pakkohan mun on jotain tehdä. Tähän minäkin. Mulla on niin paha mieli tästä kaikesta. Sulla ei ole varaa Kalleen. Niin minäkin. Mutta ei yksi anteeksipyyntö ihan kaikkea kuitenkaan korjaa. Tanja. Voisit jäädä hetkeksi tänne siivoilee? Ja vielä pesäpallo mailalla. Miksi ihmeessä? Musta tuntuu, että mä tarvin. Tyttö, nyt hiljaa.